kiinteä. Just sen takia, että sulla on tapa saada kovia vastustajia. Joo. Niin, niin joo. Nyt sä haluat kovia vastustajia, niin menet niin se. Se peli jatko, mikä oli... No sinä hänen peli. Chess.comissa on myös, mä oon kattonut itse asiassa. Siinä kyllä hävisi pyöräsi sieltä. Se on nyt niin kahdenkaan. Niin se tai myös yksi kohtaa, että tarvitsee kolme minuuttia. Kahdeksi. Joo. Ei nyt kiinnosta. Ja nyt menee tulee tänne. Niin, niin. Joo. Kuka on sen fides malli siinä alkuun jäsenä, kun se oli se ilmanen jäsen? Onko se niinku saanut yhtään väkeä sinne se fides? Sitten tosiaan. Mä en tiedä. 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 Niin, ja sitten mennään tähän. Mutta sitten mä huomasin. Sitten kuningas vai tulla. Sitten kuningas vai tulla. Vastustaja miettii mitä. Joo, ei. Siis se on ihan tavallista, että kaveri on syksynyt tilanteeseen, jossa on kielestäni tiiksi. Joo. Niin joo, nyt se tippuu se soi. Se on pikapeli kaikilla aina. En ole itse perässä. Joo, niin on. Se on mun kasvukin. Ei se nyt takaa. Nyt se tipahti. Nyt sä pystyt sen keepasi. Joo, pyrit mätsämään toisin nopein. Eikö niin, siis tämähän siis tää sotilasloppupeli on häviä. Siinä on se ongelma. Vaihdetaan kaiken. Siinä on toi kaksari, että se pitäisi häviä. Joo, kolme yhdessä on mä oon huomannut, että mulla on tapahtuu. Mä aina vähän nopeammin kuin vastustaja. Tuntuu, että mulla on aina 10-20 minuuttia. Se oli semmoinen kaveri tietokoneessa, kaveri kuin Don Day, jolla voi nyt syöpää. Hän on tuolla joku. Sä pääsit kyllä pidemmälle tuolla kuninkaan. Joo. Rupet pelaa oikein nopeasti. Onko tätä sä puhuttu? Se on jonkun. Joo. Eikö se kuningas ehti noin hemmetin pitkälle, niin sitten on... Kyllä, se on tietokoneessa. Onko se oikein mitään tutkimista näin? Ei kun on. Ei oo. No niin, nyt me ollaan pelattu kaksi Joni oli, koska siitähän olisi tullut se ratkotäli. Kaksi. Matti. Se oli aikamoinen säätös, kun mä sille daamille meni edes takaisin. Mä luulen, että siinä pystyy jotenkin pakottamaan ne daamia vai? Pitääkö se ottaa sun matkaikun? Joo. Jees. Niin. Joo, munkin. Siinä tuossa uran aikana ollaan menty sitten pois näkymän valon alueeseen. Olihan siinä koko ajan se uhka, että sä tulit lähetti tänne. Siinä on lopmas siinä ihme daamihommassa. Koko ajan mun piti katsoa, että sä pääsit johonkin tämmöisiä asetelmaa. Joo. Koko ajan piti vaan... Joo. Sinä on paljon sinne. Itse aina jostain muuta. Koko ajan kaikki mahdollisuuksia. Sitten kun se oli sinne kaikista rajat, kun se on aika jyrkkiä. Niin, siellä on sekin.